No niin, siitä sitten kausikeräilykortteilla X-Factor pelaajavalintapaketti. Ai että, onko tämä nyt kolmas kerta? Kolmas kerta, kun mä tämän teen, ja jos nyt tulee taas jotain aivan käsittämätöntä ripulia, niin sitten sit, en tiedä, saa jäädä kyllä X-Factor äijät mun osalta tekemättä, että nyt anna joku hyvä valinta, yksi hyvä riittää. Siellä on vaikka kuinka monta, siellä olisi pakistoa, siellä olisi Hedmania, sentteriosastolle mulle kävisi Crosby, koska mulla on base-lappu, mulle kävisi McKinnoni, ei varmaan tarvitsisi sanoa, että kävisi McDavidi. Tai ei välttämättä tällä hetkellä, ei kyllä itse asiassa McDavidia edes tarvittaisi, koska just ostin siitä paremman version tai sen 89, mutta tässä ei ole vielä muuta. Makari, joo. Joku niistä. Come on, EA, mä tiedän, että sä pystyt siihen. Älä jaksa, älä tee tätä mulle. Meillä on jo pastasta piru vie, että mä kärsin. Ai että mä kärsin. Meillä on pastasti jo X-Factori. Andre Double Duplicate. Kiitos. Kiitos. Anna hänen vaikka Keini siihen vielä kaveriksi, niin sitten olisi niinku tupla Andre Double. Come on. Älä. No joo, olisi tää nyt ihan ok lappu, kun tän päivittelis tänne, mutta ei tää nyt ehkä kuitenkaan tää varsalika ole semmonen, mitä niinku haettais, että viimeisen varaan jättää, please, joku niistä, mitä mä äsken rukoilin ja toivoin ja pyysin, come on, ei voi olla niin vaikeeta. Anna nyt, anna. Boom! Vihdoin ja viimein tää setti oikeesti niinku kantaa hedelmää. Hui hitto, se tarvii tehosta keräilykorttia 14 miljoonaa, mutta meillä on base McKinnon, joten kyllä me saadaan. Oi oi, täällä on vielä tää synergiakin. 95 nopeus. Ui. Ja viilsi. Kyllä on rautasen näköinen kortti tää McKinnon. Mä en oo edes käynyt katsomassa näitä synergioita ja abilityjä ja muita, mitä täällä on, mutta jees, ei tarvii kahta kertaa miettiä, että kuka valitaan siitä. Noin. Tulihan sieltä vihdoin ja viimein. Kauan sai kyllä metsästää. Meinasi jo alkaa usko loppumaan tossa jossain kohtaa, että ei sieltä vaan tule, kun näitä samoja untradeable duplicateja ja muita, mitä ei halua edes upata, niin no, korvataan sitten. Katsotaan, onko meillä edes noita keräilykortteja sen vertaa, että me saadaan se päivitettyä vai mitä me sitten, pitääkö alkaa näitä settejä sitten vääntää. Tallennan nyt vaan ne muutokset, kiitos. Siitä saadaan ensimmäinen taso, noin. $20,000 tai yksi tehosta keräilykortti. Tuohon tarvii kolme. Kuinkas monta meillä on? Ja toihan maksaa se yksi tehosta keräilykorttikin tyyliin se 20 tonnia. Että jaa, meillä on kolme näitä. Okei. No sitten ostetaan se yksi taso kolikoilla. Koska en jaksa lähteä sitä nyt marketista ostamaan noin tuosta. Noin. Sitten vielä tökätään se beissi sinne. Noin. Se on siinä.
Ja on hurjan näköinen. Se laittoi kyllä tämän nilkkojen nyrjäyttäjän päälle. Mä vaihdan sen tuohon Wheelsiin. Toi on miljoona kertaa parempi synergia. Vaihdetaan vielä se ja toi pois ja tuo päälle. Ja sitten meillä on vielä kaksi pinnaa. Kenelle me laitetaan pari pinnaa? Saadaanko me jollekin? Vairamille saatais. Katsakille saatais, mutta toi ei vaikuta kauhean hyvältä. Entäs McCannille saisi pyörähdyksen? No, en tiedä siitä. Tarkasti kauas periaatteessa voisi Murphylle. Tosi epä tässä noin viivatillikat kyllä ihan hirveän hyvällä rosentilla tunnu menevän maaliin, että sikäli en tiedä olisiko siitä mitään apua. Syntynyt johtajaksi. Bergeronillehan ton voisi tietysti vaikka tökätä. Josi meillä on kolmas parissa, mutta tosin Bergeronikin meillä on kyllä tuolla neloskentässä. No sit mä voisin kokeilla kyllä koska Murphyhän meillä on tossa YV:llä laukomassa, niin katsotaan, että jos... Ei toi ollutkaan se tavallista parempi syöttöä, voi tehostettu kyky tehdä pitkiä lättysyöttöjä automaattisesti, ja mä katsoin, että toi oli niinku... Sekotin. Se olikin toi ohjushomma, mikä oli niihin lämäreihin. Voi piru, en mä sit haluu tolle Murphylle sitäkään päällä. Laitetaan Bairamille toi, se on varmaan ihan jeppinen tässä kohtaa. Noin. Koittaa näitä uusia kortteja. Me ollaan kaksi matsia pelattu ja kaksi voitettu, niin. Yksi peli vähintään pitäisi pelaa, että saataisiin tuo sijoitus. En tiedä kyllä kuinka monta sitten jaksaa. Tosin no, kolmella voitolla saisi kaksi tuommoista mestareiden keräilykorttia. Kyllä tuossa aika paljon saisi tänään tahkoa, jos meinaisi. En mä millään 18 peliä kyllä jaksa, ei pysty. Ei pysty 18 peliä. Mut joo, käydään koittaa tätä McDavidia ja McKinnonia. Otingeri meillä on siellä maalissa. Saa nähdä, että kuinka se tänään torjuu. Kahdessa ekassa pelissä mulla oli toi Trodeuri maalissa, mutta ei se oikein kyllä tuntunut toimiva. Vaikka voitinkin, mutta silti aika helppoja maaleja päästi. Vähän liian helppoja. Hitmani McDavid itse grasii siellä. Melkein olisi voinut kyllä yhä jonkun lämmittelypelinkin käydä pelaamassa ennen kuin suoraan hyppää tänne, mutta... Viimeksi oli yhteys kyllä niin piru huono tässä tsämpissä, että ei niinku mitään järkeä ollut siinä. Toivottavasti nyt olisi ihan ok yhteys. Pystyisi vähän syötellä ja näin päin pois. Siitä aloitusvoitto. Oho, hieno syöttö. Tuu pois nyt sieltä paitsiosta. Ei lähde pyöriin tää ylivoima taas jälle. No niin, McKinnon painas nyt. Hirveellä nopeudella tulee. Sillä on raanta maalissa. Mielenkiintoinen valinta kyllä. Kaikin puolin.
Pois nyt sieltä paitsi, mitä ne nyt jää koomailemaan sinne? Herra jestas. Sieltä vaan viiva tillikkana, ei mene ylläri. Jokinen. Siitä numminen. Mikä yritys. Siitä. Ei mene. Siitä Mäkkänä. Miten ei laita Mäkkäni tuosta? Oh my god. Äläkä anna syöttää nyt siihen ainakaan. Ja sieltä tulee. Ui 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 ui. Jaa, tää meni läpi komeasti. Niin Crosby. Ja ei lähde syöttä. Liikaa jäti aikailee taas tohonkin. No niin, Bertsi stämmäri siitä. Ei mihinkään. Sinne Bergeronille ja... sit se viimeinen syöttö aina kyrpähtää tuohon. Chicago's penalty killers have won the draw here, and this should help kill off the remaining seconds of this penalty. Niin, Byram. Siitä. Ei. McDavid, nyt. Kyllä. Ton näki kilosan päästä, että toi menee. Pääsee tosta pyöräyttää. Ensimmäinen peli, ensimmäinen maali McDavidille. Vitsi kun ei noin syötöt nyt oikein niinku, ei taho lähtee. Ui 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 Mäkkän, ei tollasia nyt kuitenkaan. Sinne takatolpalle, siellä olisi ollut aivan tyhjä maali, mutta kun eihän se mene, no niin pasta. Hyvä. Ja siitä, ei. No sit saatiin yksi ilmanen, kiitos. Otan kyllä kaikki ilmaiset täällä tsempeissä vastaan. Keini painaa. Ja sinne McKinnonille jää. Mikä syöttö. Herra jesta, että oli kyllä niinku tässä kaikkien aikojen passi saakeli. No niin, Jokinen. Ja sinne. Ei tuu perille. No niin, McKinnon. Jaha.
tuloa kiire. Nyt tuli muuten maalipihulla. Jep. Voi voi, nopeasti se kääntyy. Taken by Numanen. Quick feed to Crosby. Puts it away in his own end. Oh, what a stop! Picked up along the boards by Crosby. Mikä yritys. The Blackhawks. Sinne. Ja syötä, siellä on ilmanen maali tarjolla, laittaa se sitten M-kosin, mä katsoin hetken aikaa, että sutiiko tosta vielä ohi, että... Mut ei onneksi. Sieltä Panarin. Ei. No kyllä se nyt. Vieläkö? Sinne maalin taakse. Ei hitto, mikä syöttö. Come on. Ja vielä jää Panarinille kiekko. Ja siitä. Eikä mene. Raanta pitää. Larkkini. Ja sieltä Panarini painaa 4-1. Olisiko siinä? Olisiko se siinä? Yes. Kyllä. Kyllä. Joo, siinä ei paljon nyt tuolla McKinnonilla ehitty saada aikaa, mutta saatiin kuitenkin tuolla McDavidillä nyt yksi maali tuohon ja 3-0-0. 17 peliä vielä jäljellä, huhhuh. Katsotaan taas vielä pisteiden tekijät. Katsakille 0+1, Crosbylle 0+1, Kaneille 1 maali, Stammerille samoin, McDavid, Panarini kanssa maalit ja Larkkini pisteille. Jees.